Rantala, Riku, Samuli. Tuomas, Tunna, Milonov. 20 euroa ja ehkä euro. 21 euroa 20 senttiä. Joo. Ei penniäkään. Itseäni. Vittu räkänen nauru päälle. Tätä hetkeä. Rakkautta. Vapautta. Aseveli sosialisti. Saanko veikata? No, kun mä just ajattelin, että se on vielä siihen. Kristosofi. Kristosofi. Kyllä se on aika pitkälle buddalainen. GT:n, Konuu, Bissen. Bisse ja vodka, tai Bisse ja Jekku. Jos pakko. Eri tasolla olevat silmät. No hieman eri taso. Jos pakko, ottaisin kulmakarvat. Teettäisin. Vitun lihavana miehenä. Rehellisyydestä. Joo. Kyllä se on. Se on tämä. Hienoa. Herrasmies. Riippumatta. Easy. Vau, wow, toi oli hieno. Ei ihan paska. Olen. Olen tehnyt montakin. Esimerkiksi olen syyllistynyt 10 North State -savukke kartongin salakuljetukseen vuonna 1994 Tallinnasta Helsinkiin siten, että ne olivat teipattuna Keskivaltaan vartaloni ympärille silloin, kun kävelin tuulista läpi paksun takkini avulla. Olen syyllistynyt rikokseen yhdessä ja yksissä tuumin toverieni kanssa. Olen maalannut graffitia ja maksanut siitä myös yhteiskunnalle. Vahingon teko. Rikkoisin lakia avaruusesineen palauttamisesta. Semmoinenkin laki on. Avaruusesineet pitää palauttaa. Mutta sen rikkoisin, jos voisin. Minkä rikoksen tekisin, jos voisin? Varastaisin rikkaalta ja antaisin köyhille. Siitä kun mua ei kuunneltu. Siinä ei sitä hetki aikaa. Pitää saattaa selittää myös jotain ammatinvalinnallisia kysymyksiä, että suututaan tällaisista asioista. Mä suutuin viimeksi siitä, että mä tiesin, että multa oli varastettu jotain. Tuosta rikosuusasiasta, mistä kysyttiin viimeksi? Mistä asti, jos valehtelin viimeksi? En valehtele. Itkettääkö nyt? Ei nyt, ei kyllä. Mua kyllä itkettää siis Hollywoodin niin kuin halvimmilla trikeillä saa meitsin niin kuin hyvin lähelle itkutilanteita. Kyynel kanavat kostuvat ja tahdon voimalla pidättelen ne sisällä niin, etten näyttäisi heikolta kanssa ihmisteni silmissä. Perkele. Kyllä mä oon itkenyt liikutuksesta viimeksi. Ne liittyy yleensä johonkin niin kuin onnen tunteeseen. Tuore oivallus liittyy varmasti musiikkiin, kun luin tätä Soundtracker-kirjaa ja oivalsin sen, että nimenomaan musiikin
eteenpäin vievä voima on yksi olennaisista asioista meidän ihmiskunnan menestyksessä ja kehityksessä ja ylipäänsä siinä meidän olemassaolossa. Viimeisin suuri oivallukseni on se, että kaikki on yhtä. Ei jaksa alkaa duunaa mitään, kyllä se teidän totuus on, eikö niin? Joo, totuus. Mä oon niin laiskaan, että mä annan mieluummin totuuden. Voit kertoa vaikka Japani. Ei, no ei, siis se on kyllä yksi parhaista on se hetki, kun seisoo papua-uusikinealaisen kylän keskellä ja Tunna turkkalainen ja merijalkaväki koulukunta edustava ohjaaja on pakottanut pukeutumaan paikallisiin vaatteisiin eli ruohohameeseen ja olen ylipainoinen, niin kuin ihmiset tietävät. Se ei ole helppoa. Kaikki haluavat olla kiiltokuvia, terveitä. Kulttuurimme alistaa meitä, tukevia. Ja olin vähän kärähtänyt, eli vaaleanpunainen. Mä ihmettelin jossain vaiheessa, mikä helvettiä kaikki nauraa ja osoittelee. Jostain majoista tuodaan naisia ja lapsia nauramaan. Ja mun takana on semmoinen 300-kilonen sika. Ja se yhdennäköisyys yhdisti universaalin huumorin. Ja siinä kohti nauratte tietysti hieman itseäkin, mutta samaan aikaan sydäntä viilsi. Niin se hetki ehkä, kun tajus ensimmäistä kertaa, että vasenta kättä ei tule käyttää ruokailuun Intiassa, kun oli ruokaillut monta kertaa paikallisten kanssa ja tarjonnut kaikkia asioita vasemmalla kädellä, kun Intiassa vasenta kättä käytetään ainoastaan hanurin pyyhkimiseen. Vaikka se sen jälkeen pestään, niin se on saastainen.